Moi! Tänään me lähdetään käymään Sveitsissä, mutta nyt ei mennäkään Euroviisuihin, vaan Pelimon pääkonttorille koulutukseen. Tietenkään tämäkään homma ei mennyt ihan ilman erilaisia kevätjuhlaliikkeitä, koska Finnair päätti perua meidän lennot. Siellä on jotain lakkoja ja siitä johtuen meidän suoran lennon sijaan me mennäänkin välipompulla. Mutta nyt me lähdetään pikkuhiljaa lentokentälle, jotta ehditään pikkasen äpöstelemään ennen reissua. Tuu mukaan ja juodaan kahvit loppuun. Kohta ollaan lentokentällä. Moi! A few moments later. No niin, nyt mennään sitten kohti lentokenttää. Piti olla suora lento, mutta lakoista johtuen tulikin sitten pomppu Saksan kautta. No, mutta eipä siinä, se on vaan matkustamista. Turvassa olikin melkoinen jono tällä kertaa. No niin, sitten päästiin turvan läpi. Nälkä alkaa kurnia vatsaa, jotenka mikäpä muukaan kuin Burger King. Sitten odotetaan. Ai että, ja syöt. Kylläpä taas jaksaa. Katsotaan, lento on myöhässä, jotenka investoidaanpa yksi kahvi tähän väliin, niin jaksaa sitten taas painaa tuolta. 2 hours later. Ja vihdoin ja viimein lentokoneeseen ja kohti Saksan maata. Tää on semmoinen reilu 2 tunnin lento, mikä tästä töräytetään sinne perille kohti Müncheniä. Ja siellä sitten taas odotellaan jonkun aikaa, että päästään taas eteenpäin. Komeet on pilvet kyllä. Kelpaa tasaisesti mennä täällä pitkin matkaa. Saatiin isot tarjoilut, kokonainen suklaapatukka ja pieni pullo vettä. Ja pellot on tässä kohdassa kyllä näyttää ihan joltain Farm Simulaattorilta tuli mieleen. Ja vihdoin viimein perillä. Jotenkin tuo lentokoneessa istuminen on kyllä välillä vähän tuskasta. Vaikka ei ollut kuin 2 tuntia, niin silti. Ei jotenkin meinaa jaksaa millään istua. Sitten pitää etsiä millä päästään seuraavaan terminaaliin. Tuo alhaalla menee se mun juna niin kuin terminaalien välissä. Sen löytäminen oli vähän tuskasta. Lopulta sekin sitten vihdoin viimein löytyi. Many unbearable hours later. Ja 4 tunnin odotuksen jälkeen vihdoin ja viimein lentokoneeseen oli kyllä varmaan maailman pisimmät 4 tuntia. Safety first, jos sattuu tulee joku Armageddon. Ja vihdoin ja viimein Zürich. Ja etitäänpä sitten juna-asema. Tänne päin jonnekin. Missä? Löytyy. Ja lippu tosta. Ja arvotaan meille sopiva laituri. Löytyi jonkunlainen juna. Piti kysyä kyllä apua joltain taistelusotilailta. Muuten me oltaisiin lähdetty ihan väärään paikkaan, kun meillä oli vaihtokin tässä vielä. Ja taas vaellettiin jossain Hauptbahnstationilla kohti Vetsikonia. Sveitsissä on vähän tälleen next level nämä A lähijunat. few moments later. Ja vihdoin viimein perillä. Nyt kello alkaa olla aika paljon, jotenka päätä tyynyy ja kohti seuraavaa päivää. The next morning. Sää ei ole mikään maailman paras. Huonosti nukuttu yö muutenkin. Oltiin joskus vähän 11 kieppeillä ja kello on nyt 6 äpöstelemään. Aamupalapöytä ei ole kovin ihmeellinen. Siitä kahvia, herkkuja. Tuo kahvi on kyllä, ei ole kyllä juhlamakkaa. Ei. Mut huomiosuunnasta on ihan kiva näköala. Tämä on 6. kerroksessa tuossa Hotel Swistarissa. Sitten lärpäke mukaan, alakertaa ja kohti bussia. Kohti Pelimon pääkonttoria. Siitä pääovesta sisään, muiden perässä. Mennään katsoa mitä sieltä löytyy. Ollaan tällä aika perus, mutta tämä on tällainen tosi hieno pianoismalli. Tuossa on tuo nykyitehas ja sitten tuossa oikealla näkyykin tuo tuleva laajennusosa, minkä ne tekee. Sitten me saatiin tuommoiset lärpäkkeet kanssa. Kokoushuone tai koulutustila. Ne oli vettä hirveä määrä ja siitä se sitten lähtee kohta. Meillä on jotain herkkujakin tänne varattu. On tuollainen tosi pahanmakuinen keksi muuten. Ja sitten siinä oli vähän suklaata ja muuta. Ekasetti on sitten jo vedetty. Otetaan vähän mokkaa. Tää on aina tämmönen arpajainen, mitä täältä tulee. Olisiko nyt jo juhlamokkaa, koska se aamunen kahvi oli ihan hemmetin paha. Sitten käytiin vähän juttui läpi siinä, että mitä kaikkea tulee ja uutta suolea saman tien.
kilpailu, piti veikkaa kuinka paljon tuossa on noita palikoita. Minähän käytin tekoälyä ja yritin haarukoida, mutta haarukoin silti, olisi pitänyt ottaa se alareuna. Sitten saatiin tuollaista lunchia tuommoisesta Greek foodista. Siinä oli vähän kyrosjuttuja ja sitten tuo Experience Centerissä tarjoiltiin meille jälkkäriä. Tämä on vähän hienompi sitten, kun jos olette käynyt siellä meidän Vantaalla, niin täällä on sitten vähän isompaa tämmöistä energiaventtiilipainerippumattomuussysteemiä tarjolla. Oli täällä tällainen läppäventtiilitelinekin. Siinä voi sitten näkyy kaikki erilaisia komboja ja IV-konetta. Siellä on hirveästi kaikkea, mitä pelimaa voi käyttää, mutta tässä on tämä, minkä takia tänne tultiin. Tuossa oli jotain tommosia kääryleitä, sitten oli strudeli. Sitten käytiin vähän tämmöisiä sekoituspiirihommia ja vähän anturihommia. Sitten on taas taukoja uudestaan. Jos olisi muuttunut jo juhlamokaksi, ei varmaan ole vieläkään. Se oli meinaa ihan yhtä paha vieläkin toi kohta. Sitten mennään vähän kattoon kytkentää. Toivottavasti ei kohta nouse savu. Ei noussut. Käytiin vähän kuustieventtiilihommia. Sitten tuli vielä energiaventtiileitä, ei kun mittareita. Siinä oli eka päivä. Sitten alkoi iltakinkerit. Kipitetään taas tuohon bussiin. Sää alkoi vähän huononeen, että meinasi ruveta pikkuhiljaa tihuttelee vettä. Harmi, koska se oli komealla paikalla, tosi korkealla. Eipä mitään, seurataan taas muita. Jyrkät portaat ja tuli tällainen hieno tila. Täällä on viimeisen päälle pistetty aterimet ja kaikki. Ruokalistakin on viimeisen päälle. Kyllä kelpaa. On tämmöistä pikku näppästä vähän starteriksi, ettei pääse nälkä hyökkää ihan kamalasti. Kaikenlaista leikkelettä ja juustoa taas. Alkupalat siinä. Sitten tuleekin jo meillä pihviä siinä. No joku entrikkotee tai joku. Oli hyvä. Meni kaikki. Sitten oli joku tällainen hokkuspokkusesitys. Tää oli hauska jätkä. Sillä oli kaikenlaista juttua. Välillä pitää ottaa vähän Coca-Colaa ja jälkkäriä. Se oli joku crème brûlée. Maukas. Niin kuin näkyy. Taas meni kaikki. Ja kello alkaa olla ihan miljoona. Alkaa väsyttää. Kello on kuitenkin yli 10 Suomen aika. Vihdoin viimein lähdetään taas hotellille päin. Pitkä päivä. Kello on lähempänä 11. Päätä tyynyy. The next morning. No niin, taas ollaan virkeänä. Uusi päivä, uudet kujeet ja sää on vielä huonompi kuin eilen. Vettä sataa pilvistä. No, ei auta. Aamupalaa kohti. Hyvä ruoka, parempi mieli. Täältä mennään kohti Frykkytykkiä, vai mikä se nyt oli saksaksi. Sama tappeet, sama paha kahvi. Nyt pitää ottaa kamat jo mukaan, koska tämän jälkeen sitten niin lähdetään suoraan lentokentälle sieltä koulutuksesta. Et enää ei tulla sitten sen jälkeen hotellille. Taas mennään tutuista ovista sisään, uudet kortit kaulaan ja 8.30 starttaa. Tässä on hetki. 1 hour later. 2 hours later. Nyt oli niin paljon kaikkea salaista hommaa tuossa koko aamupäivä, niin kuin tuossa näkyykin, niin meni niin kuin monta tuntia. Sieltä on tulossa kaikenlaista juttua meiltä tulevaisuudessa ja niitä käytiin sitten niin kuin läpi tarkemmin, että mitä kaikkea on tulos, mitä ominaisuuksia, vähän niin kuin, että millä aikajänteellä niitä hommia tulee. Tässä näkyy nyt muuten, että saatte katsoa tätä Experience Centeriä tälleen tarkemmin, kuin mitä kaikkea sieltä löytyy. Vähän lisää kahvia tässä odotellessa, on kulunut aika paljon kahvia, vaikka se on ihan hirveän pahaa, mutta jollain sitä tarvii yleensä pyrkiä pysyä hereillä. Mutta niistä uusista tuotteista tosiaan pitää sanoa, että niitä tulee pitkän aikaa, käytännössä tosi paljon tulee muuttuun asioita, tosi monipuoliseksi muuttuu ylipäänsä koko repertuaari. Valitettavasti tuolta ei oikein voinut just sen takia kuvata, koska kaikki on vielä enempi vähempi salaista, mutta hienoja juttuja on tulos. Kantsii pysyä kuulolla. Ja nyt ruvetaan pikkuhiljaa kurvaamaan sitten kohti lentokenttää. Päästään takaisin Suomeen ja kohti kotimatkaa. Many unbearable hours later. Noin.
nyt ollaan pääsemässä vihdoin ja viimein taas lentokoneeseen. Taas piti odottaa kauan. Summa summarum, oli tosi antoisa reissu kaikin puolin. Tämä oli toinen kerta, kun mä olin tässä kyseisessä koulutuksessa. Kiva nähdä aina semmoisia kollegoita livenä, jotka on muuten vaan ikään kuin nimiä ja semmoisia still-kuvia jossain Teamsissa. Toivottavasti jaksoit katsoa koko video, jos tykkäsit. Tykkää videosta, kommentoi, laita kanavan tilaukseen.